Veitsissähän on äärettömän tärkeää, että pidetään ne puhtaina, terävinä ja säilytetään oikein. Niitä ei pidä säilyttää laatikossa, vaan joko magneetissa tai sitten tukissa tai niille varatulla muulla paikalla. Veitsiä ei myöskään pestä pesukoneessa, vaan ne tiskataan käsin ja silloin se terä säilyy huomattavasti paremmin. Leikkaaminen onkin sitten jo ihan eri asia. Veitsestä pitää ottaa tukeva ote, tuotteesta kiinni sormen päillä niin, että nämä rystyset jää vähän tänne ulomas. Silloin tämä veitsi kulkee näitä rystysiä pitkin, saadaan tasaisesti painettua tuote halki. Veitsi kulkee aina näitä rystysiä pitkin, niin silloin ei leikkaa sormensa. Porkkanoiden pilkkomisessa ja muiden tällaisten pyöreiden, tässä on muutama hyvä vinkki. Täältä yhdeltä reunalta leikkaa ensin aivan ohuen siivun, niin sanotusti tasoittaa sen. Tällöin tämä porkkana pysyy tukevasti pöydällä. Sen jälkeen sitä voi lähteä taas samalla tavalla rystysiä vasten leikkaamaan. Yrttejä ei saisi niinku hakata, vaan varovaisesti tuommoista pientä suikaletta. Silloin niitä voi käyttää hyvin monikäyttöisesti ja ne ei ala tummumaan.